No niin, morjesta. Tehdään yksi korttitemppu. Ja mä kutsun tätä ainakin nimellä The Sweet 16. Elikkä meillä on pakka, mitä mä en nyt sinänsä valmiiksi sekoitellut. Mutta siinä järjestyksellä ei ole niin väliä. Tai no siinä nyt en ole kuitenkaan mitään ihmeellistä tehnyt. Sinänsä voitte vielä varmistaa, että siinähän ei ole mitään järjestystä. Otetaan 16 korttia tästä päältä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Noin. Ja pistetään loput pois. Nyt muistakaa se alin kortti. Nyt mäkin näen sen, se on siis ruutu 2. Nyt vaan varmistaa, että temppu toimii. Sitten otetaan yksi kortti päältä. Ja pistetään se pohjimmaiseksi. Nyt voidaan aloittaa. Elikkä ruutu 2 on se teidän kortti, mikä täältä löytyy. Ja nyt teidän australialainen sekoitus. Otetaan päältä kortti, pistetään maahan, taakse, maahan, taakse, pöydälle, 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 taakse, pöydälle. Ja sitten katsotaan päällimmäinen kortti. Risti 2. No, se ei ole teidän kortti, mutta se on minun apukortti, joka näyttää, missä teidän kortti on. Jaetaan kortit 2 pakkaan. Risti 2 on täällä. Nyt nämä kortit heitetään pois. Otetaan uudestaan. Risti 2 meni tänne. Nämä pois. Risti 2 kanssa on yksi kortti, joka on ruutu 2. Tämä temppu on todella helppo. Ja se toimii itsestään. Otat vain 16 korttia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Oho, nyt tippu kortit. Ei saa haittaa. Loput pois. Ja jälleen muistan se alin kortti. Nyt se on risti 2, niin voidaan kanssa vaihtaa se johonkin muuhun. Tosta. Risti 9. Se on nyt se alin kortti. Ja se vain tulee sinne jossain vaiheessa, kun tehdään näin, että pistetään 1 pohjalle. Ja jälleen sama australialainen sekoitus. 16 korttilla ja jossain vaiheessa ne kaikki sinne tänne alas vilahtavat. Noin. Ja päällimmäinen kortti. Ruutu 4. Kortit 2 osaan. Ja jollain ihmeen tavalla se teidän valitsema kortti. Elikkä risti 9 päätyy samaan tuon kanssa. Tätä siis kutsutaan nimellä Sweet 16. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavalla kerralla.